Törmäsellä olisi ollut vielä ensi kaudeksi sopimus jääkiekon SM-liigassa pelaavan IFK:n päävalmentajana. Törmänen oli johdattanut IFK:n pitkästä aikaa 2 kertaa mitalipeleihin peräkkäin. Työ jäi kesken äkkipotkujen vuoksi. Nyt Törmänen puhuu tuntemuksistaan kauden ajalta. Jos haaksi rikkoutuu laiva, niin kyllähän siellä alkaa näkee, että rotat hyppii, ne hyppää heti laivasta pois ja tavallaan osa panikoi ja se on vaikea käyttäytyä rationaalisesti siinä vaiheessa ja ottaa se, että hei näin me tehdään. Ja Törmänen puhuu viimeisistä hetkistään IFK:n päävalmentajana, tuntemuksistaan, miltä se näytti, miltä se tuntui. Ennen lopullisia, täsmällisempiä tuntemuksia on ymmärrettävä kokonaisuus ja se, miten erikoinen suurseuran viimeisin vuosi oli. Turbulenssi loppuu nyt. Nämä IFK:n urheilujohtajan Tom Nybundaksen sanat toivottivat tervetulleeksi uuden ajan ja uuden päävalmentajan. Uusi aika eteni. Vuosi sitten keväällä IFK oli jo finaalissa häviten sarjan Tapparalle. Törmänen oli kuitenkin ihastuttanut kaikki omintakeisella lähestymisellään peliin ja valmennukseen. Pitää muistaa, mä oon kauppatieteen maisteri ja muuta. Ja en mä ole mikään tavallinen lätkäjätkä muuta. Mä pelasin, niin mä opiskelin samalla esimerkiksi ja muuta. Eikä se ollut kovin tavallista 90-luvulla. Menestyksen hetkellä tämä oli hyve. Tulosten lähtiessä laskuun se alkoi ärsyttää monia. Kaikesta huolimatta IFK:n johto oli neuvotellut jo kesällä sopimuksen jatkamisesta, siis viime kesänä. Elokuussa sopimus oli tehty. Mittavat pelaajahankinnat ja suuret odotukset. Harhaiset Törmäsen mielestä. Enhän mä voi sanoa Liiga-infossa, että miksi ihmeessä te paatte meidät ykköseksi. Ja näin ja näin, ja tämä on ainoa, että enhän mä voisi siinä sanoa. Mun mielestä siinä ei ole mitään järkeä, vaikka mä itse tietäisin, että no ei, kyllä tämä on nyt aivan yliammuttu juttu, että katsotaan ja toivotaan, että onnistutaan playoffseissa. Törmäsen vieressä tuossa avausinfossa istui Ari-Pekka Selin. Törmänen oli kenties aistinut jo, että hankinnat eivät pidä, ettei ykkössentteri Hintsin ja supertähti Juha-Matti Aaltosen välillä olekaan kemiaa, kenties. Kesällä tehty sopimus julkaistiin ennen joulua. Joulukellojen kumina vaimeni ja esiin astui kohtalon kellojen kala. Vain muutama viikko ja uutta miestä oltiin palkkaamassa vasta jatkosopimuksen tehneen Törmäsen tilalle. Ehkä sitten siellä kopissa, valmennuskopissa, niin siellä ehkä sitten alkoi havaitsemaan, että ehkä tässä on jotain muuta juttu on taustalla, mutta toisaalta mä ajattelin, että no ei mitään, vedetään niin hyvä suoritus ja pärjätään niin hyvin kuin vaan kun on mahdollista joka tapauksessa ja katsotaan sitten mitä huominen tuo tullessa. Kriisipalavereista tihkui tietoa. Törmänen onnistui välttämään potkut pariin kertaan, kun voitto tuli viimeisellä hetkellä, eikä ex-päävalmentaja väitä, etteikö hän virheitä olisi itse tehnyt. Yksi suurimmista oli liiallinen luotto pelaajiin ja pelaajien omatoimisuuteen. Lopulta IFK:n sikariportaan kuppi täyttyi. Uusi päävalmentaja oli jo palkattu avausinfon vieruskaveri Ari-Pekka Selin. Mistä valmentajan maailmassa siellä kopissa huomaa, että jotain siellä on meneillään taustalla? No sanotaan näin, että siinä kuulosti vähän siltä, että supistaa jotain juttuja tavallaan taustalla ja se oli ehkä se semmoinen mistä sitten lähti aistimaan ja muuta, että se on sitä kautta. Pudotuspeleissä kaatui sääliplayereissa Kärpät ja puolivälierissä Selinin TPS. Pudotuspelien jälkeen ennen vappua IFK:n johto ilmoitti Törmäselle potkuista puhelimitse. IFK päätyi neljänneksi, Törmänen työttömäksi. Huligaaniryhmäänkin, kun menee yksi ihan tavallinen
ihminen, niin sekin on siellä, näkee, että maassa on, niin sekin menee potkaisee sinne. Ja semmoinen kuva jäi, että no nyt toi on se, kuka nyt on pettänyt sitten kaikki katsojat ja kaikki, että kun ei IFK pärjää. Ja tämä oli hyvin lähellä, mitä Marjamäelle meinasi käydä. Thank you.